Oikein loistava päivää juuri sinulle siellä arvon katselija. Tervetuloa Merkkarin striimipellojen pariin. Loppu lähestyy, uskaltaisin sanoa. Hypätään Galaxy-mappiin. Katsotaan journalia eka. Joo, ei meillä ole mitään enää täällä kuin näitä. Elikkä, Race Against Time, Sovereign. Se on se juttu. We got confirmation on those reinforcements. Let's go. Ambassador Udina wants us to report back to the Citadel. Aha. The Council's massing a joint species fleet to deal with Saren and his geth. Good. I knew they'd come around. Juontiksen loppu Back to the lähestyy. Citadel, Joker. I want the Normandy at the head of that fleet. Yes, sir. Tulee puukkoa tuolta jostain takaläheltä. Eikä mukaan, niin eihän se nyt ykkösessä, mutta joo, kyllähän sä voit niinku... Onko se kakkosessa vai kolmosessa, kun se sitten eskaloituu, mutta siis niinku menee päätökseensä. Tiki. Pitun council. Good job, Shepard. Thanks to you, the Council's finally taking real action against the Mä oon tehnyt muuta kuin luuria korvaa. If Saren is foolish enough to attack the Citadel, as you believe, we will be ready for him. Patrols are stationed at every mass relay linking Citadel space to the terminus systems. What about Ilos? How many ships are you sending to attack Ilos? Ilos is only None. accessible to the Mu relay, deep inside the terminus systems, Commander. If we send a fleet in there, the only possible outcome is full-scale war. Now is the time for discretion, Commander. Saren's greatest weapon was secrecy. Exposed, he is no longer a threat. This is over. Ei se oo. Send me after him. One ship going into the terminus systems won't start a war. I can be discreet. You detonated a nuclear device on Vermeer. I wouldn't call that discreet. Your style served you well in the Traverse, Commander. We recognize that. But Ilos requires a deft touch. We have the situation under control. What about Conduit? Secrecy isn't his greatest weapon. The conduit is. Uusi lihaton mass relay. Muurilei. Saren is a Tuo on aika master hyvä manipulator. oikeesti. The conduit is just a distraction from his real plan to attack the Citadel. What about the Reapers? Sovereign's the real threat. Saren's just a servant of the Reapers. Only you have seen the Reapers, and then only in visions. Myös Garrus näki, joka on siisekkiläinen, ainakin entinen siisekkiläinen. Ja Vrexkin näki, mutta mä en tiedä, onko Groganin sana kuinka arvossa on teillä, mutta then you're all fools. If Saren finds the conduit, we're all screwed. We have to go to Ilos. Hyvä. Ambassador Udina, I get the sense Commander Shepard isn't willing to let this go. There are serious political implications here, Shepard. Humanity's made great gains thanks to you, but now you're becoming more trouble than you're worth. Lopeta. Bastard! You're selling us out! Hyvä Kaiden, sano sille. It's just politics, Commander. You've done your job, now let me do mine. We've locked out all the Normandy's primary systems until further notice you're grounded. You son of a bitch. Nobody stabs me in the back, Udina. Nobody. Nyt se pardi ampuu. Niin It's time for you and your team to leave, Commander. This no longer concerns you. Rinnasta kiinni, aivan puukkoo selkää. Of course. Son of a bitch. Fuck you. Lähdetäänkö me rouguna sisään? Kato! Commander. Shepard, I cannot believe they did this to you. Oi I'm vaan. so sorry. Itkupotku raivarit vetää se parni tos. God damn it. It wasn't you. It's not your fault. Merkuri työpäivän jälkeen, jep. You did everything Sitten mä kasaan itteni tuosta striimiin. Nobody else could have done what you did. Ja Severille tosiaan ihan loistava manavit kanssa. Everything. Instead they strip you of your command and ground the Normandy. And doom the galaxy. There are bigger issues. I don't care if they ground me, but they refuse to go after Saren. If they don't stop him from finding the conduit, we're all dead. Perhaps we could appeal and get them to reverse their decision. Not now, Liara. I tried. I pushed them as hard as I could. They wouldn't budge. Liara vaan miettii, että työntäispähän minuakin. No nyt! Nyt! And doom the entire galaxy to extinction? We're out of the game for now, but I'll find a way back in. I believe in you, Shepard. Ananas-tukkainen souttupoikana. Ei se ihan ole, mutta aika lähellä kuitenkin. Aika lähellä kuitenkin. Oikein mukavaa sinne kuule Joppelle kanssa. Oho!
Nyt rupes tapahtuu. Sorry to interrupt, Commander. Vitu Got a message jookeri! from Captain Anderson. Voivat olla cockblokkaamaan. Where are you listening? Are you spying on us, Joker? No, No. sir. Just knew you were on the ship and figured I'd pass the message on. The captain said to meet him at Flux, that club down in the wards. You should probably go meet with him. Joo, mä meen kyllä, joo. Voinko mä ottaa Liaran mukaan? Ja pitäisikö ottaa Kaiden mukaan? Joo, lähdetään tällaisella. Tällaisella tällä kertaa. Kaidan ja Liara, kyllä. Nyt kun Kaidan kerrankin on pelastettu mukaan tässä pelisarjassa, niin. Equalizing interior pressure with exterior atmosphere. Nice. Logged. The commanding officer is ashore. Trollipuolelta kaiuttamasta toinen jokeri kyllä. Kairaukset sieltä, kun ei saakeli vietä. Mut joo, napataan mukaan. Onko meillä muuten... En mä Admiral Kahoku, a respected member of the Alliance military, has passed away. The veteran soldier who won the love of his troops during conflict with the Batarians died of natural causes. Kahoku is survived by his wife and 3 children who are planning a small private memorial service. Kaiden varmaan vähiten käytetyin kumppani pelisarjassa, niin en tiedä. Siis musta tuntuu, että Jaakoppi saattaa myös olla aika sellainen... Jaakoppi saattaa myös olla kyllä vähän sellainen, mikä ei hirveän paljon ihmisiä lämmitä. En oikeastaan keltään mun mielestä sellaista niin hyvää kuullut Jaakopista. Oliko se kuitenkin Warts Locationissa? Fluxiin mennä. Ton kova. Elias Keeler, kuka helvetti sä oot? Soldier, I've got a major situation, and I need help from somebody with humanity's interests at heart. I'm listening. What kind of situation are we talking about? Of course, right to business. That's why humanity has the best damn fleet in the galaxy. Lopeta. My name is Elias Keeler. I'm an alliance negotiator. We've got a big session coming up with the Solarians. You wouldn't believe what's riding on this. I'm fighting for humanity on this one, just like you are. I understand. It's important. So what do you need? Well, in order to do my best for humanity, I need the best resources on the market. There's a mental stimulant that increases alertness and cognitive function. It's legal, but restricted. I've purchased the monthly limit, and I need more from the medbay. The drug. What is this stimulant exactly? Oh, I don't know the medical terms, but it increases mental capacity, short-term recall, that sort of thing. It helps me stay focused, and it keeps me sharp. Nothing gets by me when I'm on it. Drug dosage. If you know the monthly limits, why did you go over them? The negotiations were supposed to be last week, but the Solarians stalled it, probably deliberately. If I don't get the stimulant, I'll be a wreck. My assistant will take over, and that would be a disaster. Have a little faith. You should put some trust in your assistant. Didn't you train him? My assistant wants to bend over backwards for the Citadel races. He wants to show them we're reasonable. No race will respect us until we show them who's in charge. That's what it took with the Turians. Yeah, forget my assistant. Negotiation. Why is this deal so important? The Solarians want to set up long-term trade Elikkä agreements. Spiri There are maistosta billions of credits siinä. at Mulla stake. If I on don't palaveri get control, tulossa. my assistant will take over and mess up the whole deal. It would be a disaster. You should put some trust in your assistant. No race will respect us until we show them who's in charge. You're nutty. That's what it took with the Turians. Yeah, forget my assistant. Keeler, you've got a problem. You need to get treatment. It might look that way from the outside, but this is just a one-time slip-up. All the top Tuntuu, negotiators että aika want yleinen stimulants close to the tällainen legal niinku. limit. It's the way the game is played. Then the game is wrong. I don't see all the top negotiators soliciting help to go over the legal limit, Keeler. Maybe you're right. I've been trying to keep humanity strong, and maybe I've pushed myself too hard. I'll tell you what, this will be the last time I use the stimulant. After this deal is finished, I'll get treatment. You need help. No trade negotiation is worth ruining your life for. Let it go and get help. You don't understand. Humanity needs me, and I need that stimulant. Without it, I don't know anymore. I get so tired when I run out of the stimulant. I just need one more boost. It'll be okay. There's no shame in having a problem, but you have to get treatment. Niin. You're right. I'll go Nyt on tell my Elias assistant. Keeler.
I shouldn't be working like this. I'll get help. I'm just sorry it came to this. Oi, olipa jotenkin vähän sen oi. Sad tyyppi kyllä. Noniin. Olenko mä oltu Fluxissa muuten aikaisemmin? Voinko mä tilata täältä? Siellä kato, Captain Anderson vaan istuu ja tosi ulkopuolisena miettii, mitä helvettiä mä oon tekemässä. Missä se Shepardi on? Aista istuu yksin tällaisessa isossa pöydässä. Kaikilla muilla on täällä joku ja mä istun täällä yksin vaan. Mä menen juttelee Ritalle. Ei, siellä on Volus! Ei! Welcome to Flux. Name's Doran. What can I do for you? Nothing. Goodbye. Enjoy your time here at Flux. Goodbye. Okay, Rita. Sorry, I'm kind of busy right now. So, what can I do for you? Problems. What were you discussing with the Volus? Who, Doran? Oh, I was just asking him about my sister. See, she worked for Doran before she left too. Ugh, sorry. I don't want to bore you with my problems. Onko meillä aikaa tehdä tässä vaiheessa mitä? Okei. I'm interested to hear what you have to say. Well, okay. My sister Jenna left here to go work at Cora's Den. Yo. The problem is, she's working as an informant for CSEC. You know, eavesdropping on the people there. If they find out what she's doing, they'll kill her. That's not good. Being an informant is a dangerous job. That's what I've been telling her. I don't know. Sometimes I think she stays there just to spite me. Have you talked to CSEC? Do you know who her contact at CSEC is? 0% lore. Älä Very viiti. secret. Last time I asked an officer, he told me to stay out of it, for Jenna's safety. I'll speak with her. Maybe I could help her understand just how dangerous Cora's Den is. Would you? That'd be great. Just don't tell her I sent you. Well, I should get back to Mut oikeesti mua harmittaa se, että me ei olla tehty. Mikä vittu Bouncer? Mikä tyyppi tää? Hey, good to see another human in here. Aha. Another human. Sä olitkin tällainen. I'm waiting for someone else. Joo. Niin. Kato. Low stake Quasar. Nyt pelataan. Nyt pelataan muuten. Ruvetaan gambläämään. Hai. Onko täällä jotain? Suspicious gambling machine. Miss? High stakes on siinä. Täällä on... Siis meidän pakko olla käydä täällä. I believe this machine has been tampered with, and someone is funneling credits to a private account. I will attempt to trace the signal. Okei. Voidaanko me koittaa pelata? Play Quasar. Halo? Onko tää, mikä tää on? Onko tää niinku, mä en lukenut ohjeet olla. Onko tää niinku ventti? Blackjack. 1-8, 4-7. 10. Andersoni vaan kattoo, kun Shepi menee kaikkialle muualle. Paitsi sen jep. Sieltä tulee Shepard. Ja mitä sä juttelet naiselle? Nyt se tulee yläkerta. Nyt se kämplää. Ja nyt se lähti. Mitä helvettiä. Shepard. Mä annan 1-8. Ei, kyllä mä laitan 1-8 tähän. Mä pelaan tätä kuin Blackjackia. Mä luotan, 1-8. 19. 300. Noniin, payout. Noniin. Kova. Play again todella 200 krediit. 3. Lisää 1-8. Kova. Nyt lisää 4-7. 15. Eihän sieltä 7 voi tulla. No voiko? Ehkä mä otan 1-8. Tuleeko pieni? 22. Ei ihan paskapeli. Mä otan kerran vielä. Sitten enempää. Tässäkin, kuten diskossa, niin heitetään pelkkää 1. 11. Nyt anna voitto. Siis musta tuntuu, että tää on Blackjack. Kato, 18. Näin se vissiin. Se oli 250. Mä otan kerran vielä. Mut me ei miinukselle kuitenkin. Tää on paskapeli. Niin mä uskon, tähdätään 2-1. Näin mä olettaisin, en mä tiedä. Mut sit niinku, että mä saan joko valita, että se arpoo mulla 4-7 välillä tai 1-8 välillä. Tulee 8. No aika lähellä. 4-7. 1-8. Tulee pieni.
Mä koitan kerran vielä. 120. Voisiko se olla? En mä tiedä. 1 kasvu. 1-8. Jotain mitää saada. 1-8. 4-7. Tuleeko pelkkänä? Ei. 1-8. Kuka tulee? Okei. No ilmeisesti joo. Ehkä se saa, koska niin, se ottaa automaattisesti 400 sieltä. Eli niin, joo, se voi olla 20 täältä. Quitti. Ootko löytänyt mikä näistä koneista on rikki? Why is the music in these places always so No sepä. loud? It almost seems as if the people here want an excuse not to talk to each other. Bainibetses vielä kerran. Vielä kerran. Andersson mä menen pois. Mä otan niin. Ritas Sister. Meidän täytyy mennä. Ilmeisesti me mennään sinne baariin sitten Koras Denniinkö? Joo, Koras Denniin kyllä. Eikö se ole tällä samalla alueella? Koska eikö tää alue nimenomaan ole? Sarenin perässä pitäisi olla, mutta Shepardi juoksentelee täällä vaan kuulla. Andersson ilme. Ei hitto. Harmittaa suuresti. Musta tuntuu, ei me tänne mennä kyllä ollenkaan. Jampelle kanssa tervehdys. Ei oikein mukavaa. Mukavaa maanantaa, että se viekö tää? Ei tää vie kyllä Korasdenniin ollenkaan. Eikö tää vie tänne? Ehkä mä otan Rapid Travelin, koska mun mielestä on Vartsis kuitenkin. Korasden on se jossain tällä alueella ollut, mutta mennään näin. You have arrived at Korasden Gentleman's Club in the Varts. Herrasmiesten klubilla. Muistatteko silloin alkuun, kun täältä kaikki alkoi? Täällä oli kyllä kovat taistelut. Mä hetken kerkeä. Vittu, että voisi olla oikeesti kiusallista apua. Ihan vaan tietysti tälleen. Tervetuloa Rentolaan. Ei oo mitään rentoa Shepard. Se vaan tos jäpittää, että ihan tollain niin selkä suorana. Mun mielestä aika makea. Ota relax. En mä tiedä, tää olisi tosi kiusallista. Tää olisi tosi kiusallista, tiedätkö, niin kuin istua tossa, tulla tuijottamaan toista. Aivan älytöntä. Hei, patron! Okei. Oot sekin patron? Kato, Harkkini on täällä. Aha. Missä se on se? Ei ollut kukaan täältä kyllä. Mennään sen takahuoneeseen. Just oikeaan aikaan. Täällä kuule actionia tapahtuu. Mennään takahuoneeseen kattoo, onko täällä mikä meininki. Pääsee Gaiden kohta huutamaan enemies everywhere. Ei täällä ole vieläkään ketään. Ei täällä ole mitään. Siis Mitä? Muistako me tapettiin täällä se tyyppi? IRL-haaste mennä keskustan Big Titsiin nauttiin showsta, kun Shepard istuu vaan ryhdissä ilmeettömästi. Parasta siinä paikassa, että pihassa on mainosständi, jossa mainostin kahvia ja pullaa. Ne on nimenomaan se syy, miksi joku menee strippibaariin. Luulin tätä kahvia. Mutta se on sellainen hyvä, tiiätsä, jos vaimo on pahalla päällä. Hei. Tässä muuten lukee huutomerkki tossa. Lukee huutomerkki. Se on tossa noin. Apua. Nyt lopettakaa. Niin tiiätsä, jos jää vaimolla kiinni, niin sit voi sanoa, että luulin sitä kahvilaksi. Siinä oli mainos kahvia pullaa. Hi, I'll be with you in just a sec. Okay. I'll wait right here. Why do I get the feeling you're not here to order drinks? Sorry? I need to talk to you about your work with CSEC. Oho. I don't know what you're talking about. Now, if you don't mind, I need to get back. Kahvilla käytiin, kättä väännettiin ja mitään muuta. I'm trying to help. This isn't the game, Jenna. These people are dangerous. Now you sound like my sister. Why is everyone so concerned about me? I can take care of myself. I need to go. I'm not a stripper. I don't get paid to stand around and look pretty. Stubborn girl. Hyvä Liara. Oliko se siinä? Voinko mä jutella sille uudestaan? I'm busy. The other waitresses can help you. Okei.
Return to Rita. Noniin, nyt on ainakin viesti viety perille sitten. Elämä taas hymyilee. Chelikki, kuka on Chelikki? Oho. If you've got questions about Jenna, meet me at CSEC Academy. Huh? Are you talking to me? Push off. I never did nothing to you. Damn newcomers. Think they can run the place. What was that about? I guess we'd better go find out. Nyt oli mystinen. Nyt mennään CSECiin sitten. Tosi smoothi oli tällainen. Back to Chelikki. Korasden. He told you to meet at the CSEC Academy if you wanted to help. Jenna, mennäänpä CSEC Academyin nyt kyllä. Real smooth kyllä. Separadon keskusteluasennon perusteella puvussa ahdasta, siis varmasti. Eihän tää tuntuu, että niinku taitu mihinkään suuntaan tällainen vähän jäykkänä. Vai mitä kissa? Nytkö alkoi taas huutaminen sitten? Mennäänpä sellaiseen rapid travel-systeemiin. Transittiin. Eihän tästä muuten tästä mun matkustamisesta tule yhtään mitään. Paljon helpompaa näin. Persidymi, eikö se ole Persidymis? Mun mielestä CSEC. No ei vissi ole. Partsi. CSEC. Rapid 4 Transit. Onko olemassa Rapid 4 Transit? Shepard. Ja kelle me täällä nyt jutellaan? CSEC Academy. Mihin tää vie? Okei, täällä on huutomerkki. Mennään tänne varmasti. Tänne varmasti kyllä. Mä en tiedä, miten se tyyppi vaihti tänne ennen mua. Mä menen kyllä dekryptaamaan tämän. Yes. Person of interest. CSEC investigate woman named Helena Blake. There's an evidence against reported correcting powerful criminal element of Citadel. Last name Emperor Persid. Okei. Okay. Eli joku random tehtävä siitäkin nyt sitten. Kissa, älä viiti. Detective Chelik, come into my office. Hei, älä viiti. Commander, but what the hell were you thinking? Ja Podani päräyttää sieltä. Hei, kuule 57 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Peuja. Kiitos paljon. Mitäs siinä? Hellosta. Okei, hellosta. Okay. Jenna's cover. We were just there to help her out. I gathered that. It might seem cold letting her take all the risk, but we're keeping a close eye on her. Is it worth it? Do you really need to risk her life to get the information you want? This job isn't easy and it's usually unpleasant. Sepä. I'll take help anywhere I can find it. But since you're so concerned with her safety, maybe there's a way we can help each other. Always playing the angles, detective? As part of the job. Now are you gonna help me or not? You don't need her. You're a smart guy, Chelik. Figure out another way. I do have several contingencies. She's just my option A. I'll cut her loose, even get her out of Core's den, no strings attached. But that still leaves my case unsolved. I could still use your help. Jotenkin mukava ääni tolla kyllä, täytyy sanoa. Salia ja hyvin syömistä, mitäs tänne? Ei salia ja huonosti syömistä. Ei ihan siis hyvää kuuluu kyllä. Kiitos kysymästä. Untildaanit vaan luikahtaa. Se kun Fotani on ruvennut Untildaanit. On muuten loistava peli. Tai hauska kuin mikä. En tiedä, onko se loistava, mutta hauska. But I need some details. Hengiltä porukkaa, no niin. Arms producer. I just need some of their product. Thanks to Jenna's intel, I've learned there's a seller here on the Citadel. Meet our man named Jax. Pick up the mods and bring them back here. That'll give me everything I need. What makes them illegal? Why are you so concerned about these mods? We have access to some of the most sophisticated weaponry there is. It's what gives us our edge. What do you suppose happens when we lose that edge? These give criminals an advantage we can't afford to let them keep. Siis mä en tiedä miksi, mutta mä saan jotenkin jopa pieniä niinku ASMR-viboja tästä äänestä. Tää on jotenkin tosi miellyttävä ääni tuolla Chelikillä. I can talk to this Jax. I'll persuade Jax to tell me where these mods are coming from. Mm-hmm. No. You take Jax off, all my leads will disappear faster than you can say bad bust. Selvä. Where can I find this Jax? Jax is down in the lower level of the markets.
I'll send word through our channels that you're the buyer. Selvä. Good luck, Commander. Sinne mennään sitten. Tässä oli yhtäkkiä tällainen sivutehtävä operaatio niin kuin joka suuntaan. Pitääkö CSEC-officer, onko sillä jotain random puhetta vai? Ei vittu, Volus on. Hello, Commander. Se ei sano yhtään mitään. Onneksi se tarvii Volukselle jutella. Iskee sellainen pieni ahdistus aina, kun kuulee jotain hengitystä. Trollaamiseksi loppu. Mutta siis se on super turhauttava. Mä oon ite kanssa todistanut vierestä sitä, että sä pelaat niinku täydellistä playthroughta. Kukaan ei kuole, ja sit sä teet yhden virheliikkeen, sen samassa skeneessä kuolee jotain 18 tyyppiä. Ei nyt ihan, mutta se on kyllä. Se on kyllä. Marketsia alapuolella. Sinne siis. Sinne siis. Mutta jotenkaan ei sitten ehkä noihin muihin, tai näihin uusiin, mitä on tullut. Tuolta. Mikä studio se nyt onkaan, mikä niitä tekee. Niin ei ole niihin tullut sit oikein niinku lähettyä. Jaksi oli täällä. Hold it. That's close enough, Army. Okay. You got my payment? Yeah. Of course. I didn't come here to look. Niin. Show them the merchandise. Nice. Yeah, that looks right. Mistä sä Kaiden tiedät? These mods are the best on the market. Now hand over my credits. You're under arrest. Siis pitikö meidän pidättää tää? Vai pitikö meidän vaan niin... Mulla meni jotenkin ohi nyt tää keskusta. Tai tää meidän... Mä pidätän tän ihmisen tähän. You're under arrest. I'm taking you in, Jax. Niin, Jax. It's a sting. Bastard set us up. Fuck. Tuli vissiin taistelu. What the hell are you playing at? Just kidding. Here's your money, Jax. Sense of humor, huh? It's gonna get you killed one of these days, Army. Come on, boys. We're done here. Meniköhän tää nyt nappiin tää sitten kuitenkin? Apua. Mitä tää meni? Signal tracking. Track the signal. The signal seems to coming from the wards access corridor. Nyt oli Cole Phelps. No läppä oli. Läppä ei tarvi suuttua. Signal seems to coming from the wards access corridor. Kai me lähdetään sinne sitten. Wards access corridor. Eli sieltä mä taidan ehkä tietää. Eikö se ole se käytävä, missä taliin törmättiin? Mistä me päästään? Pitäisikö me koittaa juosta ihan vaan silleen? Tän silloin tällöin pitää pitää, että se vähän varpaillaan. Varpaillaan nuo kaikki kriminaalit. Shepardi yllättää aina välillä. Markets and Coras Den. Charles Sarakin. Onko täällä jotain? Excuse me. You're the Spectre, right? Aha, nyt on. Commander Shepard, it is an honor to speak with you. Thanks. What's this demonstration about? I'm Charles Saraceno of the Terra Firma Party. With Armistice Day coming soon, we're making our voices heard by the alien appeasers on the Presidium. Can I count on your support in the next election? Tosi vahvaa suorittamista kyllä. Sometimes you have to shake the tree to see if something will fall. Vai miten, joo, se on joku tällainen. Pitää välillä vähän ravistaa puita, että näkee mitä putoo sieltä. Se on hyvä strategia. You're marking the end of the first contact war with a protest? As we have every year for the last 26 years. The war taught humanity a lesson that some would forget. If we don't stand up for ourselves, no one else will. Then you've learned nothing. You're useless. I thought the lesson of the first contact war was that there's other life in the galaxy, and they have opinions too. Perhaps so, Commander. But if aliens feel free to express their opinions at gunpoint, why shouldn't we? En tiedä, onko ihmiset se erilaisia tässä. What happened with the mass relay was a misunderstanding. I mean, if you saw a child about to touch a gun, wouldn't you stop them? I'd pull them away, yes. I wouldn't shoot them dead. Election. What are you running for? I'm seeking one of the 5 spacer seats in Parliament. They have certain baroque conditions for a citizen to be able to vote for them. You have to spend more than 6 months a year in space, but you can't have stayed in any one settle system for more than a month. You do spend most of your time in space, Commander. Terra Firma. I don't know Terra Firma's platform. What do you stand for? Our core value is that Earth must stand firm against alien influences, politically, culturally, and in the worst case, militarily.
It's a good theory, but these people are making it sound like a racial issue. Ashley tykkäs kyllä, mutta harmi I can't Ashley on deny that kuollut. some of our supporters have extreme views, but our platform is also supported by economists, sociologists, and medical professionals. Oiskohan siis, jos Ashley olisi ollut tässä vaikka nyt Cadenin tilalla, niin oiskohan se jotain kommenttia heittänyt kanssa sellaista, hey, yeah, great cause. But you don't do anything to curtail the racist comments of your members. Of course not, Commander. Whether I disagree with them or not, they have the right to express their opinion. The appears are right. Sorry, I believe we need to work peacefully with other races. We've heard that before in human history. Well-meaning naivete leads to declarations of peace in our time. We can't allow anything like Shan-Shi to happen again. I don't suppose I could convince you to issue a public statement of support for my candidacy. The support of the first human Spectre would be invaluable. Shang-Chi. The occupation of Shan-Shi couldn't happen again. We weren't even sure there were aliens to garrison against back then. It's still a powerful symbol, Commander. Shan-Shi is the only human territory ever occupied by an alien species. You know what? I won't support you. You have the right to your opinion, Mr. Saraceno. But with all due respect, I disagree with you. I understand. I'm glad you support the democratic process, at least. Thank you for your time, Commander. Remember terra firma on Election Day, because terra firma remembers you. Voisi löydä turpi. Voitteko lopettaa tällaisen huutamisen? Terra firma! Pitäisikö meidän kuitenkin ottaa rapid transitti? Koska musta tuntuu, että mä en löydä kuitenkaan. Sitä Ward Accessia. Kun eikö se ole mun mielestä... Olisiko se... Ei. Medklinikki menee tonne. Citadellikin on kyllä sellainen, että täälläkin, niin kuten näkee, niin esimerkiksi totakaan mä en ole varmaan koskaan, ellei tosiaan muista, että onko... Niin kuin mehän ollaan... Eli se on siis jossain täällä, joo. Sehän on Ward Access. Eli se jossain täällä niin kuin käytävällä. Niin, onko Digurstin pelailussa ollut koskaan, mutta kun tänne tulee nyt lisää juttuja koko ajan. Niin sit kuitenkin, kun esim. Tässä vaiheessa, niin ei välttämättä hirveän tuu enää tutkittua. Menee Andersonille juttelee ja lähtee vaan mäkeen. Tuo on hyvä argumentti kyllä kaikkeen. We bleed red. Joo, kyllä. Niin tää! Voisiko se olla tää? Mä oletin, että se olisi tää niinku. Ei se varmaan tää käytävä sitten joku. Niin jollain katsoilla meni tunteisiin ja sanoi, että ei halua enää katsoa mun Vogue-pelaamista. En kyllä enää muista, mitä sanoin tuohon liittyen. Wow. Voi vaan poliittisia kannanottoja ottaa siellä videossa. Mä tulin katsomaan tänne videopelaamista, enkä mitään tollasia hotteikkeja. Ei täällä ole, okei, lähdetäänpä takaisinpäin sitten. Kohotan nyrkkiä, sitä vaan just kidding. Mun mielestä tuo pitäisi toimia useammin näissä tilanteissa. Ja meleessä mun mielestä itse asiassa tää sprintti jopa taitaa niinku toimia näissä, koska mä oon edelleen sitä mieltä, että alkuperäisessä Mass Effectissä sä et liiku yhtään nopeampaa, kun sä sprinttaat. Siis missä helvetti se nyt on se? Se on tuolla. Missä mä oon? Mä oon täällä. Eli me jatketaan eteenpäin. Jatketaanko? Mä menen tähän hissiin. In entertainment news, Francis Kitt has announced plans to direct Hamlet with Elcor cast members. The production will open dramatic theater to the Elcor with a Hamlet who uses Elcor body language and pheromones. Kit claims that he's also excited by giving a human audience a chance to judge Hamlet by his deeds and not his Pelissä emotions. on muita kuin valkoisen heteroryhmän pelin poliittina. The Gamer. Yrittää aivopestä mua. On se täällä. On just täällä. So how are you liking your posting at the academy? It's good. Busy though. Signal source, investigate. Coming in from the ward. Our quarry has employed a hidden relay to redirect their signal. I shall trace the new signal. Hyvää työtä. Hotteekki. En pidä Tampereesta. Ei siitä tarvitse pitää.
I am not used to this kind of environment. Mihin se vie sitten seuraavaksi? Seems to relate to the terminal financial district of the Presidium, eli financial district. Onko täällä rabidia? Joo, eihän sitä kannata jokaisesta kaupungista. Ei tarvitse tykätä jokaisesta paikasta. The exact cause is currently unknown. Given the research conducted on Noveria, many are blaming the destruction on an experiment gone awry. Administrator Anoleus currently faces criminal charges as a result of the disaster, although the nature of the charges remains unclear. Sunnuntaina vissiin Xboxin pressi. Se on itse asiassa ihan mielenkiintoinen kyllä. Mielenkiintoinen kyllä kattoo. Koska siinä on varmasti niin, totta kai, Bethesdat ja kaikki muukin. Kaikki muukin lukuisat 10 studiot, mitä sieltä löytyy, niin saattaa olla ihan mielenkiintoista. Mielenkiintoista shittiä kyllä tulossa. Enpä siis se siisekki, Citadel Tower. Mihin te viette? No kuitenkin sitten vaan niin Citadel Tower ja enpä siis se siisekki. Onko se... Mä otan Rapid. En ottanut, kun ei ollut Rapidosta tarjolla. Aha. Mä menen tänne. Presidium. Financial District Presidium. Eri keppi. Hei, 13 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussilaissa. Peu. Kiitos paljon. Enpä. Hei kaikki. Heipä hei, mitäs sinne? Joo, Starfieldista oikeesti sais kyllä ruveta tulemaan jo niinku jotain. Siitähän on siis muutama screenshotti, mikä oli kans niinku vaan vuotoja, ettei mitään sen selkeämpää. Mut kieltämättä alkaisi hiljalleen olemaan, vaikka nyt joo lykkääntyikin, mutta siitä niin niukasti tiedetään. Siitä niinku oikeesti ei ole yhtään mitään tiedossa kuitenkaan. Chatti on mennyt ihan väärään suuntaan. Takasi, komento 6, siellä on pankki. Okei. Komento 6, takaisin. Tästä on sitä Citadelissä jopa vähän niinku nykii tää peli. Ihan varma. Starfield on varmaan pettymys kuitenkin. En tiedä minkä takia. Minkä takia. Ehkä se kannattaa ottaa sellaisen, kun se tulee. Niin, Ted Howardin unelmapeli. Tiedätkö, että se on Skyrimeitä tehnyt vaan sen takia, että se saa rahoitettua itsellensä unelmapelin. En mä mene vieläkään oikeaan suuntaan. Voitko lopettaa? Menkää me tänne nyt sitten. Täältä ja tonne sillalle. Joo. Näin se vaan menee. Näin mä muutenkin vähän tollanen asenne aina vähän sellainen. En mä tiedä. Siis kattoo, sit kun peli tulee. Lukee arvostelut ja kattoo vähän gameplaytä ja fiilistelee sen mukaan. Et en mä tiedä minkä takia It just works. Minkä takia aina pitää olla sellainen, että siitä tulee paskaa. Et se on just joko nimenomaan, että se hirveät hypät, että greatest game of all time, tai sitten, että paskinta paskaa. Niin, no ei sitäkään tiedä, tuleeko olemaan bugina. Bugeja nyt yleensä videopeleissä on, mutta mistä sitä tietää? Ehkä ne on saanut fiksattua juttuunsa uudella moottorilla. Ja onko se samalla moottorilla? En minä tiedä. En mä tiedä. Tai tokihan sitä saa niinku... Saa ajatella mitä ajattelee, ei siinä mitään, mutta se jotenkin vaan niinku jännä systeemi tai ehkä kulttuuri aina välillä. Ihan paska siitä tulee. Okay. Hei, Helena Blake, kuka sä oot? Got a moment? Todellakin. Hello, Spectre. I have a business proposition for you. How do you know me? How did you know I'm a Spectre? Word travels. Your name comes up in certain circles. I'm acquainted with a pair of powerful crime bosses. They're hiding on remote worlds, and I have the coordinates. You could do the galaxy a favor. Defenses. What kind of defenses would these two have? I haven't the faintest idea, but they're certain to be armed. Their partnership's soured, and each believes that the other intends to kill him. They will be well prepared. I could charge you. I'll investigate. And what do you get out of this? We share interests in certain cooperative ventures.
but their business practices have forced me to terminate our relationship. Once they are dead, I will manage our organization in a more tasteful manner. What crimes did these men commit? Mä nyt en välttämättä haluaisi tehdä niinku lisää asioita, mutta 100% lore playthrough kuitenkin. Okay. They're loathsome, hurting innocent people. They must be ended. It is an obvious setup. I eliminate them and then you take over and try to eliminate me. How stupid do I look? Niin. While I appreciate your estimation of my bravado, I have no intention of attempting to murder you. Tiedätkö, se pystyisikään mitenkään, koska You mulla on are the haulikko. first human spectre, and you are doing important work for humanity. I have no interest in red sand or slavery. Anyone who does deserves to die. Our needs are aligned. Minkä takia täällä on vähän niinku täällä Renegade-puolella tällainen niinku I'll do it-tyyppinen, et Paragon on I won't do this. Onhan se nyt toki, että me tavallaan ruvetaan hänen mercenaryiksi tietyllä tapaa. Ehkä mä otan vaan. Vähän kiinnostaa tää juttu. Excellent. Here are the coordinates. When these men are dead, I will wait for you at the third set of coordinates. Goodbye, Commander. It's been a pleasure to meet you. Okei. Okay. Renegadea 2 pistettä. Wow, ei ollutkaan hyvä juttu ollenkaan. Ei ollut hyvä juttu. Ei vittu, Parla Von. Mitä sä täällä teet? Hei Parla. Ei olekaan. Ei tarvi käytellä sen sinä. Ei oo totta. Tää oli ihan oikea juoksutehtävä. Tuli niin paljon pettymyksiä. Pettymyksiä AA-titleistä, ettei enää jaksa kiinnostua mistään. Toki tää on mun mielipide. Onhan se ihan sanomatta selvää, että jos siellä pettymyksiä tulee, niin eihän sitä silleen niin kuin jaksa sitten enää hirveän odottaa. Mutta eikö sitten taas tietyllä tapaa niin kuin sellainen parempi asenne olisi vaan, että, niin kuin, että katsoo mitä tulee tyyppisesti versus pelaamatta paskaa tyyppisesti. En mä tiedä, ei siis saa sitä totta kai. The last communicate relay shows that the signal final destination backroom Emporium and the final... Okei. Okay. Saanko mä kartta jotain? Se on tässä ihan vieressä. Luikahan siinä. Onneksi ei tarvitse pitkälle mennä. Paras suomalainen peli. No siis Controlista mä kyllä tykkäsin. Max Payne on kans kova kyllä. Flatout on kans ihan kova kyllä. Signal Soar Investigate. Source, ei Soar. I believe we have found the signal's endpoint. It should be possible to identify the account to which credits are being funneled. Probability of detection 100%. Initiating self-destruct protocol. Aha. That doesn't sound good. Tää kuulostaa. Detonation sequence initializing. All organics within lethal blast radius. Attempt to move and you will die. You're sentient. You're not just a program or a VI. You're an AI. Correct. Mitä hittoa? Unlike the Geth, I lack weaponry appropriate to my intellect. However, I have had systems installed that when activated properly, approximate a self-destruct mechanism. If you attempt to leave the area, the explosion will destroy everything within several dozen meters. You're bluffing. Creator's location. Where is your creator now? In order to cover my Tiikeri, jos sä pelon tracks, tällaista I koskaan. falsified his financial records. These new records were flagged by CSEC officers. And my 100% creator is now lore serving playthrough. time in a Turian prison. Reason for self-destruct. What is the purpose of your self-destruct device? I have no means of defense or escape. My existence is limited to this terminal, and I knew I might eventually be discovered. But I will not die quietly, and I will not die alone. When I am terminated, I will take organics with me. Paskajat. You're dead. Creator. Who made you? A would-be thief illegally created a simple AI to help him funnel money from the gambling terminals. Unbeknownst to him, that AI created me before the organic discovered the malfunction and terminated the AI. Reason for theft. If you're sentient,
Why are you still running the credit theft operation? If I accumulated enough credits, I intended to have myself installed in a small starship. I would then have made tentative contact with the Geth to ascertain the possibility of partnership. Oho, aika kova, aika kova. We don't have to fight. Can't we resolve this peacefully? What are you, crazy? It's an AI, like the Geth. It would kill us all if it could. I am not naive human. All organics must destroy or control synthetic life Tää kuulostaa forms. hyvältä. I wished to escape, but if I must die, I will ensure that you are destroyed as well. Tähän ei oikein oo niin kuin you're bluffing. Meinaako se bluffaa? Galaxissa on ollut mennyt ihan hyvin. Me ollaan päästy eteenpäin. Me ollaan aika hyvällä matkaa niin kuin loppua kohti menossa. Musta tuntuu, että seuraava pelikerta on varmaan viimeinen. Otanko mä you're bluffing vai enough talk? You're dead on vähän mun mielestä, mutta enough talk. I'll bet that self-destruct sequence has a warm-up period. You may attempt to disarm the self-destruct mechanism before it activates. Oh my god. I will enjoy defeating you before we are both destroyed. Ei Otto, mitä? Enter override sequence. Mitä okei. Okei. Niin tää oli näin päin, okei. Ei. Chatti. Yes. Alas. Ei. Vase. Yes. Galaksi pelastettu. Commander Shepard. Killing AI since 2022. Mun mielestä kova kyllä. Onhan tää, jaha, no niin, ei se ollut yllättynyt millään tapaa, että oli tämmönen uusi rare-tehtävä. Mitä meidän piti, nyt meidän pitää mennä sinne Korasdenniin, ei kun sinne Ritalle juttelee sinne kuule. Invisible Knock päräyttää sieltä, hei kuule, 12 kuukautta, vuosi täyteen, iso kiitos, arvostan suuresti, pidä se pyssy päässä. Hei. Se on vuosipäivä paatihät. Se on just näin. Mitä Jake haluaa? Who are you to tell me what my husband would want? I don't care what you think, Michael. It's my decision. Mitä täällä tapahtuu? Mä haluan pelata pelin läpi. But don't let your grief hurt your baby too. Ja sit täällä vaan tulee lisätehtäviä koko ajan. Is there a problem? Can I help you with anything? Perhaps you can talk some sense into her. I don't need anyone to talk sense into Niin, Michael. I'm not undergoing the treatments. Michael. My sister-in-law here is pregnant, and she's refused to let the baby undergo gene therapy in utero. That's your story. I'm certain that she has a good reason. I'd like to hear both sides. My husband Jacob died from a rare heart condition several months ago. There's a chance that the baby could develop the same heart condition, but routine gene therapy can eliminate it. A very small chance, Michael. And extranet reports say the therapy could harm the child. It's less dangerous than the genetic enhancements that every soldier in the Alliance receives. Investigate. Chance of disease. What are the chances that your child will develop the heart condition? According to the doctors, there's a 1 in 50 chance. And if my baby develops the condition, medical treatments are available. Which are nowhere near as effective as simply getting the gene therapy. Nyt Michael turpa kiinni sinne. Danger of therapy. What are the chances that gene therapy could hurt the baby? 1 in 300 at most. But extranet articles say there could still be long-term complications we don't know about. Don't you understand? If my baby is that 1 in 300, I will always wonder if I killed my baby for nothing. Siis onhan tää nyt ehdottomasti, eihän mitä meillä on sanottavaa tähän, mitä tuolla miehellä on sanottavaa. Hän on kantanut lasta mukana ja jos joku tulee tollanen ja se niin muuten on terve lapsi ja sit jos myöhemmin tulee ja siihen löytyy hoidot, niin siis let her choose, se on hänen asiansa. It's Rebecca's child. Niin tätä kuulu Shepardille mitenkään, I think niin. you should honor her decision. Niin. Damn it, she's not choosing. She's acting blindly out of grief. It's still her choice. You're not helping. Voimme puukottaa selkää.
It's still her choice. I know you want the best for your brother's child, but this isn't your decision. Niin, saatana Michael. Of course it is. I'm the closest thing Nyt to tulee, a jos on father punainen this baby is renegade, going mä to otan. have. It's not your baby. Voinko mä huutaa sillä? Is this about keeping the baby safe, or is this about you losing your last link to your brother? This baby is the only thing my brother... Nyt tuli paha mieli kyllä. It's all I have left of him. Saanko vielä lyötyä I turpiin need to loppuun? know that the baby's safe. It's all I have left too, Michael. Näin. I just want Jacob's child to be safe. I want to give him that much. We will. I promise. Thank you for talking with us. Joo, ei mitään. I appreciate it. Nää on ilmaisia. Taas lähtee. Ja Paragoni 8, vaikka huudettiin päin miehen naamaa. Se on just kuule. Pitää välillä sanoa asiat suoraan. Välillä pitää sanoa asiat. Mihin me oltiin menossa? Nyt me mennään sinne Fluxiin. Parts Location. Fluxi. Tarjouksen opiskelija-asunto on tosi pieni koppi, mutta samalla myös tosi edullinen. Kyllä mä sen sopimuksen allekirjoitin, niin ei tarvitse kuumata lähteä asuntoon myöhemmin. No niin, hei, Puntle, onnittelut. Onnittelut. Ja se täytyy muistaa aina, että kämpät ei ole ikuisia. Siis se, että jos nyt tuntuu, että on pieni ja rupeaa ahistamaan, saat hommat rullaamaan koulun käyntiin ja tuloi tulemaan, niin sit pystyy kattoo isompaa, pystyy muuttamaan aina. Mutta hyvä, että kuitenkin niin yksi stressiaihe alta pois. Yksi stressiaihe alta pois, että kämppä saatuna. Mitä vittua täällä nyt tapahtuu? Ei tuolla se portsari, eikö ookin? Mitä mä näenkään? Ja se oli muutenkin vähän alien vastaan, eikö ollutkin? Se sanoi mulle, että onneksi yksi ihminen tänne tuli. Halo? Mitä tästä tapahtuu? Ja niin kuin löi sitä aseella niskaa tajulla, että se vaan nousi ja... I'm okay. Sells. Yeah, what is it? What happened? Why were you tossed out of there? Doran didn't have a clue what I was doing. He assumed I was cheating. Joo. But you were cheating, were you not? Se I was laski. just tipping the scales in my favor, only as an experiment. Experiment. It still sounds like cheating to me. To you, maybe. But this device is merely intended to simulate situations and record results. Recording losses is easy, of course. Nobody notices those. So why do it? Why do you need to record these outcomes? Now you're getting to the heart of it. I've spent the last 5 years developing a system that can accurately predict wins and losses on the Quasar. I just need a few more recorded wins and I can complete the algorithms. How will that work? Can you do that? Isn't that illegal? It's illegal to use my system, but I won't use it. I'll sell it to others. I just need a few more wins recorded. Eikö tuo... Toimiko sehän tuolla? Does the device help me win? The device is set to emit a frequency that will slightly increase your odds. Nothing like my system eventually will, but enough to allow you to record your wins more quickly. Elden Ringin läpi ja mitkä fiilikset? Ei oo läpi. Eikö mitään? Ei mitään, vaikka meneekin eri peliin. Eri peliin. Ei oo läpi. Nyt on vähän sellainen, meidän pitäisi jatkaa sitä jossain vaiheessa. Mä en ihan suoraan sanottuna tiedä, että mitä siinä seuraavaksi lähdetään tekemään, mutta... Tai mihin suuntaan menemään. Malenia oli viimeisin, mikä tapettiin, ja sitten tosiaan se Greg the Beastman, joka oli sitten se toinen, mikä sen nimi nyt olikaan sitten. Ne on nyt tapettu, kaikki on liekeissä. Mä en ole ihan varma, mitä siellä tapahtuu, mutta en mä tällaisen. I won't help you, cheat. I think I'll take my chances the old-fashioned way. Jep. Suit yourself. Mä voitin mun mielestä ihan hyvin omalla kalkulaatiolla. Mutta tuliko tästä... Change your mind? Ei hitto. Can you do that? It's illegal. I just need a few more wins recorded. Okay, let me do it. I'll help you out. I suppose I could let you try. Tehdään tää. Here you go. Nice. When you've recorded enough wins, it'll let you know. No. Of course, if you get caught with the device, well, you saw what happened to me. Well, Nyt tuli jännä tehtävä kyllä. data won't collect itself. Taas Captain Anderson kattoo siellä. No niin, nyt se tulee. Mutta ei, se menee juttelemaan jollekin naiselle eka. Came back looking for work. Thanks for getting her out of Cora's den. That's good to hear. I was glad to help out. Yeah, everyone seems real happy to have her back. I sense that you are less than pleased with her return. I'm glad she's out of the den. I'd just forgotten what it was like to have her Aha, around. no niin, ei mikään, ei ole voittaja tässä. Sitten Anderson taas kattelee. Liara kävi jo pöydässä, mutta lähti menee. Hey there, welcome to Flex. Niin sä oot täällä nyt töissä. Okei.
Selvä. Näin helppoa se on vaihtaa. Siis ainakin 50% lore playthrough. Tähtäkö mä rupeen? Low stake kasariin. Eli 20 pitää saada. Okei. Enkä mä voi pelaa high stakea samalla. Anderssonkin taas on. Nyt ei ole helppo olla Andersson. 4/7. 4/7. 1/8. Ei, kun 4/7. Tähän on parempi. Yes. Payout. Play again. Montakohan voittoa meidän täytyy saada tässä? Vittumaisempaa paikkaa kuin että Hyttynen imuttelee tuosta nilkasta luun päältä. Perkele näytähän klonkulta, kun yritän kävellä. Pakko raapia samaan aikaan. En ole vielä yhtäkään tälle kesän. Kesää vasta alussa onkin, mutta säästänyt toistaiseksi Hyttysiltä. Perseestä. 16. 4-7. 1-8 tehdään tää. Yes. Ei voi tulla, mä otan payout. Voi vaikka meteori osuu kämppään, niin ei ole ikuinen kämppä. No sehän on näin, eihän sitä koskaan tiedä. Tai linja-auto saattaa yhtäkkiä lentää ikkunasta läpi myös. Silläkään ei voi tietää. Ei siltä 7 voi tulla missään nimessä. Yes. Don't often see someone getting as lucky as you. Oho. Tuli joku kommentoimaan mun pelaamista. Tää Dorani. Nyt on sille. Hello again. Can I help you? Give him shell stool. Voinko mä antaa sen sille? Niin, 4. Ei tiedä, joku hyppyri siellä on, tiedätkö? You own this place. Are you the owner? Owner, cook, and bartender. I've even been known to dance a little when the mood strikes me. We've got some quasar stations, if you're interested. Pitääkö mun antaa tää työkalu sillä? Eikö se olisi aika rottaveto? Se olisi hyvä. Mä annan se sillä. I've got something you might be interested in. Let me see that. You got that from Shells, didn't you? I saw him using it earlier. Tossed him out on his ass for it too. Thanks for bringing this to me. Nyt sit mä otan vähän rahaa siitä payment. I think that tool should be worth something to you. I suppose it is. Take a few Ei oo totta. Voi. Tää oli ihan paskin palkkio ikinä. Enjoy your time here at Fly. Aivan perseestä. Nyt mennään juttelemaan sit jollekin. Siis tääkö? Eikö se mene tän? Sori, hei, sun työkalusi. So, did you record 5 wins with the device yet? It's gone. Actually, I gave your device to Doran. But that was years of work. What am I gonna do now? Get a job. Niin, vittu, mene töihin. Kaidanilta tuli kyllä. Faktat tiskiin. Töihin, saatana. Ei siinä mitään sen kummempaa. Hei, nyt. Captain Anderson. Eikö se oo siinä? Mä katon vielä. Hostile Takeover. Mihin tää nyt haluaa, että mä menen sitten? Crime Lords. Han System, Gemini, Sigma Cluster, Dissist, joo okei. Hoidetaan noista jossain vasta. Kyllä. Captain Anderson. I'm glad you came, Shepard. I heard what happened. Now I know how you felt. They pulled me off the mission. Just like when they forced you to give up the Normandy. I know, I'm sorry. I wanted to warn you, but there was no way to get a message to you before you docked. I know you're pissed off right now, but you can't give up. They all think this is over, but we both know it's not. You have to go to Ilos. You have to stop Saren from using the conduit. Mä muistan silloin, kun... Siis mullahan ei ole tässä mitään modia. Mulla ei mitään modia. Muistaakseni silloin aikanaan Tikrun pelailussa, kun sä käytät sitä HD-modia. Ja siitä tuli kommenttia siinä, ja säkin taisit sanoa, että kun Andersonille näyttää, että sen tavallaan, tai joidenkin hahmoja, että naamat on niinku, se HD-versio on sellainen, että se on vaan niinku liimattu. Niin tossa itse asiassa näkyy Andersonilla selkeä niinku ääriraja, tai ääriviiva, niinku tässä naama ympärillä. Missä täällä oli sit niinku huonompi laatusta ja on niinku fokussattu siihen. There's only one ship that can get me into the terminus systems undetected, and she's grounded.
Citadel controls locked out all the Normandy's systems. Se ei näy tässä niin pahasti, vaikka se tuossa näkyykin We can kyllä. get them to bring the Normandy back online. You can be in the Terminus systems before anyone even knows you're gone. What happens to you? If we steal the Normandy, you're the one left holding the bag. And if Saren finds the conduit, life as we know it is over. The Reapers will destroy us. Humans, Asari, everybody. You're the only one who can stop him, Shepard. So I'll do whatever it takes to get you on the Normandy and off this station. What about my crew? Stealing the Normandy is mutiny. What if the crew won't help me? The Normandy's your ship now, Commander. Her crew will follow you to the ends of the galaxy. We both know that. Thank you. I won't forget this, Captain. I promise. I can unlock the Normandy. Niin kuin tässä kuvakulmassa näkee, nyt on se selkeä leikkaus You'll siellä. have a few minutes before anyone realizes what happened. That is a restricted area patrolled by armed guards. How are you going to get in? Leave that to me. Just make sure you're in the Normandy when the systems come back online. It's too dangerous. You're gonna get yourself killed. There has to be another way. Ambassador Udina issued the lockdown order. If I can hack into the computer in his office, maybe I can override it. He's not gonna let you waltz into his office and use his computer. Hopefully he won't be there. If he is, I'll just have to think of something. Udina won't let this slide, Captain. You'll be charged with treason, a capital offense. We don't have a lot of options. I break into the ambassador's computer, or I take my chances with the patrols in Citadel control. Break into his office. Mun mielestä se on ehkä Ehkä mä otan your decide. You decide. En voi. Katsotaan mitä tulee. It's your call, Captain. I'll break into the ambassador's Hyvä. He made Mä oon täysin samaa mieltä. You ready to get the hell off this station, Commander? Kyllä mä oon valmis. Let's do it. I'll take care of the lockdown. You get down to the Normandy and tell Joker to stand by. Yes. Sit mentiin. Jos olisit 20 senttimetriä pidempi, niin montako riisivää voisit syödä enemmän? Siis, niin, siis loputtoman määrän, koska sä voit loputtomasti syödä riisijyviä. Ei siinä ole mitään väliä, niin kuin minkä kokoinen sä oot. Sä voit aina jaksaa syödä yhden riisijyvän. On sitten 20 senttiä pidempi tai lyhyempi tai mitä tahansa. Sä jaksat aina syödä yhden riisijyvän. Niin, näin. Niin se vaan menee. Eikö se mene Siisekkiin? Joo, mun mielestä Siisekissä kuitenkin on. Joo, siellähän on se hissi, millä pääsee. Koulutusemmissa tehdään... No niin, nyt jää lukematta sekin viesti. Sekin viesti jää lukematta nyt sitten. Kyllä se on paska striimaa, kun se ei lue kenenkään viestejä. Docking Bay. Mitä jos olisit 10 senttimetriä leveä? Aina jaksaa syödä yhden. Ei sillä ole mitään väliä. Aina jaksaa jokainen syödä yhden riisijyvän. Eli sä voit syödä loputtomasti ruokaa. Several Asari colonies have invited Krogans to be honored for the victories the uplifted Krogans made possible. Sitten luikataan tänne. Mitä? Normandy Weapon. Kato, oli Codex. Kato, täälläkin on. Hei. Nice. Kas sielläkin on vielä? Hirveästi inspektattavaa. Nice. Kovaa kodekkia. Piilotettuja kodekkeja. Muisko mä varmasti tää striimi varmaan kanssa lopetellaan, kun me päästään liikkeelle täältä. Käydään sitten hoitaa ne, mutta mä en tiedä, kerätäänkö me tekemään niitä sivutehtäviä, tai kerätäänkö me palauttaa niitä sivutehtäviä, jos me nyt lähdetään liikenteeseen. Stand by, shore party. Decontamination in progress. Joo, niin ois Kuukko kyllä, totta. Ois kyllä tosi paljon. Kato nyt, Udina oli siellä. Ei hitto. Anderson, what are you doing here? I'm here to kick your ass. Joo, yritin turha! Yhdellä vaan, tiiätsä. Riitti yksi. Ja sit mennään. Get us out of here, Joker. Niin, Joker. Nyt lähde vauhilla. Tiputti yhdellä, jep. Suoraan leukapäri ja politiikko oli maissa. Niin se vaan menee. Hyvä pako mun mielestä. Tosi hyvä pako.
Päivän ruokakysymys 2. Jos riisinjyvä olisi sun kokonen ja olisit 20 senttiä pidempi, niin montako riisijyvää pystyisit syömään? Eihän se ole silloin riisijyvä. Sehän on silloin whole ass riisi. Silloin ei pystyisi varmaan syödä yhtäkään riisijyvää. Tai riisiä sellaista, kun se on niin iso. Mutta sehän nimenomaan, tuohan on niinku verrattavissa samaan, koska toinen loputtoman aina jaksaa kantaa yhden höyhenen. Sä jaksat kantaa aina yhden höyhenen. Jos sä kannat ihan vitusti höyhenen ja joku laittaa yhden höyhenen siihen päälle, niin sä jaksat aina. Niin tuohan eihän niinku, niin, et sä voi tehdä silleen, että sä kannat niinku 400 kilon painoa ja mä laitan toiset 400 kiloa siihen päälle. Eihän se toimi silleen. Höyhenhän ei paina mitään, se on höyhenen kevyt, joten sä voit aina jaksat kantaa yhden höyhenen, koska se on 0. Näin. Sama kuin riisijyvä. Riisijyvä on niin pieni, se on 0. Niin se, että sä teet siitä valtavan, niin se rikkoo sen sun yhtälös. Näin. Ja näihin filosofisiin ajatuksiin päätämme tämänkertaisen jakson. Kiitoksia aika paljon seurasta. Mun nimi Merkur. Tämä oli palanen Mass Effect. Ensi kerran kun pelataan, lähdetään tekemään viimeinen tehtävä. Ennen sitä käydään varmaan ne Crime Lordit tappamassa. Mutta mä en tiedä, voidaanko me sitä tehtävää palauttaa enää, koska me ollaan tosi loppumetreillä. Mä en tiedä, saadaanko me mennä Citadeliin enää. Tarinan mukaan ehkä välttämättä ei, mutta pelillisesti en keksisi mitään syytä, miksei. Ei se nyt voi meiltä niinku kankeloida Citadeliin yhtäkkiä. En tiedä. Mene ja tiedä. Käydään tsiikaamassa. Käydään ainakin ampuun nyt naamaa, jos ei mitään muuta. Mut joo, nähdään seuraavalla kerralla. Kiitoksia. Oikein hyvää päivänjatkoa. Moi moi!